and Muurala. Have a pleasant journey.
Voit nyt tilata ruokaa VR-matkalla sovelluksella omalle paikallesi. Tervetuloa myös ravintolavaunuun. Du kan nu beställa mat till din plats i VR-matkalla-appen. Du är också välkommen till restaurangvagnen. You can now order food to your seat from the VR Matkalla app. You are also welcome to visit our restaurant car. Huomenna käsin. Jee. Näkee. Haluatko joku muu paata? Jaa. Voin syödä sun murmuru. Mikä? Että voin syödä sun murut. Mä ajattelin, että ehkä säästyisin illassa, koska mä en nyt avaa sitä. Myös on koko maitokaakao. Onko hyvä? Maitokaakao. Se oli laimea. Joo, siis kyllä se hinnat taisi vaan sanotusti. Otetaan siellä. Ja Oulusta tulla hiekka. Ja Oulusta. Oliko siellä? Joo. Se on hyvä, että ne ei niinku tipaha ne jää. Yeah, it's already okay. Thank you. Ja sitten Oulusta. Puoli kolme, jos siellä tyyliin. Ihanaa, että ei tarvitse olla 2 tuntia enää. Sitten olisi ravintila. Mutta sillä meidän paluu, niin sitten me voidaan... Muutetaan sitten. Ja pelikooti. Pitää keksiä vielä enemmän 2. Jep. Mulla olisi ollut vielä virkkaamista. Mä näin kyllä tehnyt yhtään melkein. Mun tuli ykköstä. Joo. Tiimitehtävä, kun tiistaina sitten katsotaan yhdessä tuo johdanto, kun siihen mennessä kaikkien tekstit on sitten ehkä paluumatkalla helpompi, kun ei ole semmoista samanlaista väsymystä. Ehkä joo. Ja mun piti buukata keikkoja. Ekaa kertaa. Ikinä. Oh my god, milloin? Okei, Kesälle tässä nyt kevään aikana Ui. mun pitäisi pistää mestoille. Oi, me tullaan sitten keikalle. Just kesällä silleen. Ui vitsi, haluan. Mutta saattaa olla aika täyttä silleen kevään myötä. Oo. Ja keikkoissa on lisää, jos se tulee ihan vitusti ihmisiä, Niin. koska jos ne huomaa, että... Mut me mainostetaan sit ihan Joo, sikana. mä oon sillä lailla toiveikas, ja kun mä tunnen paljon ihmisiä, Niin. että mä oon toiveikas, että mä saan, että Niin paljon kaikki tulee ihmisiä kattoo. Jep. Koska just Arttu sitten sanoi mulle, että kun hän näytti mulle, hän on buukannut keikkoja ja kaikkea, hän näytti mulle esimerkiksi niin yhden sähköpostiviesti, kun hän oli buukannut hän bändin keikat, niin sieltä tuli takas viestiä, että hei, näin paljon tuloja tuli, ja että tulisitteko uudelleen, koska niitä kiinnostaa se massi, Totta. että kuinka paljon ihmisiä Niinpä. saa paikalle asiakkaita. Niin ihan kaikki, siis kaikki maailman ystävät, ketä Joo. ihan kaikki on. Me mainostetaan sitä kaikkialla Kaikki tätä. sunkin on espoolaiset ystävät. Jos niitä on. On sulla. Niin ihan kaikki maailman ihmiset, ketä tunnet. Keikolla. Mä oon halunnut keikalle. Mäkin tulin kiittiin. Mä tulen. Jep, me tullaan sinne sellainen kylttiin. Mulla on se. Ootte mun Aina pääsee backstage.
chille. Joo, päästään joku VIP. Go tytöt. Joo. Teidän pitää opetella kaikki Joo, biisien sanat. me harjoitellaan kaikki. Mun täytyy lähettää teille ne etukäteen, että kyllä Me opetelkaa esitetään nää, että siellä voitte just. laulaa niitä, Joo. mutta näistä kaikki osaa. Niin. Jep. Sitten jos haluaa tehdä breakthrough, niin kannattaa TikTokiin kuvaa jotain musavideoita. Musavideo. Niin, joku sellainen niinku... Mitä ne semmosia kringejä? Ei, mut silleen, että soitat jotain Guess who's the drummer in the band? Kaikkea tommosia. Mut ne trendää. Musiikkivideoita. Joo, musiikkivideot, niin ne trendää. Mut ihan YouTubeen, nyt samat voi mennä. Niinpä. Mitä? Ei oo salainen. Hupsis. Totta. Mä kerron joku muu. Ei, mut jos olisi joku... Ei, mikä se olikaan nyt, mä tiedän missä. Mä en muista nyt enää niitä. Olin niin väsynyt, niin mä en muista. Kuule uudestaan. Jäikö keltään mitään jäviä? Ei jäänyt. No suklaatpala. Onks tää syödä? No joo. Anteeksi, Siis mä en se oli sun nimenomaan. Haluatko? Miten tänne? Ei vaan, mä otan mappia. Ei minulla ole kassia millään. Sun kanssa. Anteeksi. Massi. Ei jaksa. Silleen tavalla nätti, kun miettii mistä lähti. Mä en tiedä mitään muuta biisistä. En mäkään. Toi on se artisti, mikä se muu. Onks tuolla? Joo, lauantaina on se ja eläminen. Se joku maa. Siis M kautta K. M.O. Mut miten se nyt, mä en tiedä mitä se laustaa. Miten nyt toimit? Onks meillä niinku huomenna meillä on ihan perusvaatteetko? Joo, vissiin. Joo. Ja sit se on varmaan, että me varmaan käydään kotosalla, sit laitetaan niinku jatkavaa. Tai näin Joo. nauhoittaa, koska en mä halua sen viimaversiosta. En mä tiedä oikein. Mä villapaino pistää ehkä niinku passiin. Ja mäkin mietin, että onko silleen, että me mennään käymään sitä, miten... Joo. Mut meinaa huomisen jatkot. Ne on vaan niinku jossain baarissa. Yhteistyöbaarissa. Niin! Ei oo mitään semmosia täystä lattia kahden Niin! meininkejä. Niinpä. Joo. Se on vain tuolla kaupungilla. Joo. Niinpä. I have no experience of that. What? What? I mean, you know, but also in a way, yeah. Onko? No. In a way, but no. Kuka? Mulla ei lukija siitä. Mä kysyin sieltä, että okei niin, mistä kieltäkään, että se on hyvä. Mut joo, sit mä kysyin, okei, mä jatkan. Jatka vaan. Saatko tietää mistä miehen kieli? Hyllyssä. Miten sä oot loppukohtaan tästä? No en mä tollas kyllä, mä olin 7. No mitä siinä? Mut sitten se mä kysyin niinku omaista. Oliko se? Joo. En Siis mä mä en tiedä mistä me puhutaan, mutta siis joo, jos tästä puhutaan, niin on experience. Siis tästä. Niin, totta kai. Mä puhuin tästä. Niin, sitten mäkin ajattelin, mutta sieltä ei Stella, mä en tiedä mistä Stella puhuu. Mä puhuin Anyway. siitä. Joo, ei mitään. Niin mä olisin, että onks... Jatkakaa. Jatkakaa. Ei oo jatkettavaa. Ai tällä. Et sä voi jättää luupausia. Voisinko voittaa mä Ai enää vaan ihmisiä tästä sekin. Ne on varmaan kaikki kuulee kaikki. Mä tietääkin kaikki asiat. Niin. No oululaisia. Niin. Ei ne tunne meitä. Niin. Kaikki ei puhu suomeksi. No, Syö vaan tää, mut kun... syö suklaamurru. Kauppa isompi. Tai syö noita pähkinöitä. Ei oikeastaan, en mä halua olla mikään roskis. No ei, ei se on sun kasaali. Kiitos paljon kanssa. No ei ole Syökää lisää. Nää oli kyllä ihan hyviä. Ehkä mä jätän tän aina myöhempään. Niin. Koska nyt ei oo ehkä ihan välttämättä. Niin,
Ehkä ei kannata jotain tölkkiä on kyllä pahoisia. Tölkkiä. Ja mä tietysti niitä ei voi niinku jaksaa juoda. Tulee aina vielä se mainos. Oikeesti hanska. Anteeksi, oliko sulla tippunut tää hanska? Olkaa hyvä. Siinä on toista. Toista. En ainakaan nähty, mutta voisiko se olla tän lassin alla? Kiitos paljon. En ois kyllä huomannut. Joo, mäkin kuulisin ihan sattumaan, koska kassi oli Täältä kaivelee. tulee vähän huuroa, jos oli siellä hanskat jäi välillä. Kiitos ihan tosi paljon. Ai ja vastukaan. Tai siis, joo. Kirjata lainaa. Munkin pitää laittaa siitä hanskat. Mulla oli hanskat. Mulla on tumpus mukana. Okei. Mua ei katso. Autetta. Ei. Suklaata. Verentakirjauhalla. Sukslevi. Onko sä nukkuu? Kannattaa ehkä nukkuu. Eikö katota ikkunan vaan? Kanteet, ne tohon nukkuu. Ja tonne. Anteeksi. Ei kun tonne. Mut jos saa ihan sinkkas. Eikö sinkkas? Okei. Ei mä nyt, se on pieni omainen. Ei vittu. Yök. Pitää lopettaa. Nyt pitää lopettaa puhelu, kun tuli. Tuo kousutaan. अपना जो हार्ड डेजर्ट है ना एकदम Ei ole pitkään aikaa ollut näin hauskaa. No ei niin. Ei mullakaan varmaan ikinä. Näin väsynyttä matkustamista. Mä ajattelin Kaulassa, että noin pitkä aika, miten mä pystyn. Ei tää ole yhtään vaan. Ai minä päätin. Eikö mä ajattelin, että Kaula, että mulla on viesti. Miten sulla tuli tommonen juttu, että mulla ei näy, että se olisi lattia? Onko se tosta, että mä kirjoitan? Mulla on tossa valmiina. Äijää. Siitä kyllä tulee viesti. vai Äijää. että kirjoitan. Mun sieltä sanoo äijää. Äijää. Kyllä on ranskalaisessa. Äijää. Roiskia. Äijää. Onpa hauska. Äijää. No sen takia se on niin lyhyt, kun sä oot ranskalainen. Mä syön sut, kun sä oot niin herkullinen. Mut siis, miten Ei mä mitä mä tein? Joo. Mä mä mietin, miten sanois tulla. खाली जमीन की पूरी उसके अंदर और दो पैर के निशान भी थे Joo, oliko tollain? निकाल लो ये वो Tuossa on banansopaata. अपार्टमेंट का वो डिटेल्स था यार Anteeksi. Sitä saa käyttää kyllä anteeksi. Onks tää se sun ईमेल पे booking.com से ईमेल पे Ja munkin tässä pistetään taas. Joo, kannattaa. Niin se vähän, siinä on sellainen tuoksu jo, sellainen niin kuin jotenkin sitruunainen tuoksu. Ei tee. Ei mä tiedä, niin mun Sika kylmää. Oi. Ai oikeesti se on hyvälle. No miltä se sun mielestä tuossa? Se haisee kuulta teiltä. Niin tässä on sellainen, kun toi on niin kuin luonnon kosmetiikka, niin sit siitä tulee sellainen, että siinä on sellainen... Se voi heittää. Se kun me kisataan ylihuomenna, niin noi pitäis ottaa. Voidaan vähän sabotoida, että jos joku on kuultaan, रूम पे जाती सोई हुई appelsiinilla päähän. Pitää ottaa niinku appelsiini, se on vähän väkivalta. Ottaa ne kuoret pois.
Nyt tämä Siis ystävien olen, poikasta. mutta en todellakaan näin paljon. Kato, sä oot jo iskenyt sen, sun ei tarvitse. Se on iskettejä siellä. Mä otan sellainen kuusreisku. Miksi täällä otetaan? Onpa hienoja. Kuussava possu. Mä kuulostan moottori. Ikinä ollut Oliko se hyvä mun vatsalihastreenia oikeesti pitää matkaa. Jep. Olka laittoi, että kai näitte Iin juna-aseman, niin me ollaan kohta menossa siitä vasta. Huomio. Mennäänkö me siihen? Joo, nyt. Ei. Mennään sit ehkä ohi kyllä. Siinä mä oon Vaikka tää ei pysähdy. बोलते हैं ना Ei pysähdy, mutta सूरज की सबसे पहली किरण जापान में पड़ती है ना अर्थ तो बेसिकली सन के चारों चक्कर लगा के Eikö se ottanut ne, और mitkä तो ne गोल on? है Topin. Mikä se riitti? पहली सूरज की रोशनी जापान पे पड़ती है क्या लॉजिक है वो तो गोल रोटेट होता जाता है तो सब जगह पड़ती जाती है उसमें पहला दूसरा का तो कोई चांस ही नहीं है you are right. Ja sit sä voit olla silleen Same väläyttää asia. appelsiin. वहाँ ऑलरेडी टाइम Siis मतलब onko बना दिया है इसको so why is it Kainuu, siis super? Kainuu tuolla siis Ruotsin puolella. Ei. Mitä sä katot? Miksi täällä sit on tälleen, kun tässä on niinku raja, ja sit tuolla on Kainuu? Onko siellä vaan sama nimi? Siellä on ehkä vaan sen niminen paikka. Voi olla joo. Tää on ihan vittu täynnä näitä vitu appelsiineja. Vittu oikeesti menee moni tähän hommaan. Haluaa joku appelsiini. Ei oo jotenkin. Miksi ne otin nää mukaan? Miksi ne vaan heikot näitä Tää on niin tuolla? ruka. Voit antaa jo. Haluatko kosketella mun appelsiinia? Mennään jollekin, kun haluat kanssa. Tarjoan niitä täällä oleville ihmisille. Me tarjottiin Anteeksi pyytänä siitä. Pahaa vittu. Niin anna se mulle oikein meidän paskapuisia. Näette sitä mun vitun paskaset appelsiinia? Rovaniemi on just kauempana kuin Ruka. Kun mä oon ollut niinku Rukalla joskus. Toi green flag. Ihanaa, koska mä oon ihanaa. Niin kyllä on. Sä varmaan vaan ehkä tungitte sinne. Mä en tiedä, se on vaikka ottaa. Mä oon lukenut mun rekkaan. Onko se ihan tää? Muuta siis mun kasseihin mahtuu kyllä. Munkin kanssa ei kyllä mahtuu. On isot kassit. Joo, mulla kyllä mahtuu. Katso. Onko vielä näyttää? नहीं उन्होंने बोला था 10 मिनट काम करूंगा और 10 मिनट की पूरी ट्रिप निकल गई है ना आपका लैपटॉप छूटा नहीं हो Tässä on ongelma मम्मी se, फोन että पे tämä बोली थी lähtee आप ihminen enää. काम लेके आओ Joo, ne appelsiinit pois sieltä. Muualle. Tuli Varmaan mahtuu varmasti. nyt. Enkö tiedä? मेरा टाइम है अपना टाइम है करेंगे पड़ेगा काम नहीं है अब काम ढूंढ के निकालते हैं सो दैट आपका टाइम पास हो जाए Ei tarvitse, jos ei oo syytä pyytää anteeksi. Okei, jos on vähän sellainen मेरे सिर पे tai sillä ei. खाना आपके लिए रखा हुआ है On आपके लिए ही रखा हुआ है मैंने खा लिया तो आपके उसमें से भी इतना टेस्टी नहीं Sä है nyt tiedäsit jossain työhaastattelussa tai jossain ehkä sitten, mutta nyt ei meidän seurassa. अपन ना ऑरेंजेस और ले लेंगे Sä et ikinä pysty. ये एक तो वाटर भी फुलफिल है ये वाटर भी और पेट भी भरता है फाइबर से Niin sit. Sen jälkeen. Niin. Mut oikeesti niinku sä et oo ikin tehnyt mitään, mistä sä pystyt anteeksi. Et mä ikinä ollut. Mun mielestä mä oon töitä. Et oo ollut mikään töykeä ikinä. Ja silloin kun mä oon väsyttänyt näytelmä, niin No, mut se on ymmärrettävää. Tai silleen, että sä et mun mielestä on ollut. Joo, etkä sen oo ollut kenenkään. Mä en osaa olla tollanen. Niin. Niin siitä pitäis pyytää. joo, totta. Joo, en mä osais olla. Mä en ihan ehkä tajua, miten
mikä muu vede. Mikä olikaan ikuinen virtaviisin artisti? Indica. Onko se Indica? Indica siellä. Indica, okei. Vähän niinku se kannabis. ऐसे तो बन यहाँ आए हैं फिनलैंड Indica. वो भी एक ट्रिप ही थी Salli. मतलब घर से डेनमार्क से फिनलैंड Mutta missä on yhtyä? Salvia. Eiku Sativa. Sativa. Sä voit perustaa. Vois joku... फिर उड़ाने वाला डायलॉग मारने का मन है तो उड़ा दो नहीं इतना तो समझ चुके हो आप लोग खा लो Joku tommonen mehujaati. Mä en pakko. Mä rakastan makeita juoksuja. Sori jos mä sit joku joutuu ihan sillä ei haise makeasta. Se on myös hyvä. Tiedätkö, kun sä kävelet Kiitsillä samassa rahattuna? Mä rakastan sitä. Mä halukin tällaisen haise. लाइक पूरे रास्ते ना अभी तक प्लेन तो देखा ही नहीं है लाइक एवरीथिंग इज कवर्ड विद स्नो Tiedätkö sä muuten Viisula? और हम जो मतलब शादियों में वो नहीं लगाते स्प्रे थर्मोकोल वाला Joku bändinä, mut en mä वो oikein स्प्रे लग रहा है ऐसा लग रहा है कि वो स्प्रे छाट दिया और जगह स्पेशली पेड़ों पे Ei voi. Ei todellakaan. Mut joo, kuitenkin. Joo. Huikea. Eikö mä mietin vaan, kun se Elvira tykkää ihan sikan siitä, niin sit se oli silleen, että se on mennyt sit sen keikalla lauantain. Nyt on kyllä tämmöinen happifiilis. No on. Ja sit ये kun भी joku कुछ soitti siellä तो sun illalla पॉन्ड istuessa वगैरह Iisuudesta, niin होगा vähän आई se थिंक kuuntelee. Se on ihan sikaa. पेड़ भी Toi किसी Poppo वजह vielä, से पानी missä mä में olin, mä asuin Tampereella, niin siellä एक्चुअली रोड अलग तरफ होंगे अपन क्या ट्रेन वाले एरिया पे चल रहे हैं Hieron tasapuolelle meni päästä, että pitää kohta alkaa rokkailla. Niin joo, pitää vähän. mä just tässä aloitankin just silleen vähän sen. Sinä sinne. वेस्टास Noin se mun. Eiku toi Ella. वेस्टास Sorry. Mulla on täällä jo, mä nyt vaan vahingossa teitä. नहीं मैं वेस्टास बोल रहा हूँ कंपनी है जो बेसिकली उसका है वो ब्रांड उस पे लिखा है वेस्टास ये वही कंपनी जिसमें अप्लाई करने का वो पीयूष जो है ना वो भी उसमें काम कर रहा है जो मेरी क्लास में B2B क्लास में जो है बेसिकली उसको बोलो ना मैं बोलूँगा उसको लिंक्डइन पे कनेक्ट किया उसको ना ये जो वायर है ना जो ऊपर उस पे भी बर्फ की परत जमी हुई देखना आपने हाँ मेरे वीडियो में है Halutais mä ottaa pahvia? No, mä en kyllä ehkä पर tarvii. एक बात बताओ ये वायर पे इतना कोटिंग होता है कि ये बर्फ Voidaan. पानी है उससे करंट आने का डर नहीं देखो ये देखो ये Sit heiluu vähän. देखो Joo, sama. हाँ हाँ कोई दिक्कत नहीं इंसुलेटेड होते हैं सारे Mä oon jotenkin sanaton. Mä oon niin amazing. है जो वायर का पहली बार इजाद किसने Mä en किया tiedä, ollaanko Minos joka joku toi lippu, ettei voi पता नहीं कॉपर वायर Ettei mä en halua joka tulisi nää litkut, kun ei Jos mulla vaan. on että lippis koko tämän viikonlopun, että hän on yhtään oma ihmisen. Joo. Toi on ihan sairaan upea. Mistä sä, ai sä sait ton lainaksi joltain? Nellalta. Ei tuu enempää. Toi on niin hyvä. Siis mulla on se mulla on NY, eiku mulla on LA-lippis, mut se on vähän upea. Mut mä laitan sen ehkä toispäivän päästä. Onko haluaa pari appelsia? Se on. Siellä on vielä vähän. Mikä se on se? Mikä se on se? स्टैम्प पे तो कल अपन ऐसे राइट कर रहे हैं Mä voin ottaa tätä. Kiitos. Toukka. Vitu. Siis mistä sä otat toukkis? Koska toi on niinku semmonen, mikä on ollut käytössä, mut ihan niinku muilla ihmisillä. Hauska. Ai niin pitää muuten ero katsoa, ettei sit pitää se kahta vaan Joo, katsotaan jo, ettei. Ja sit se sun lelu, jos Joo, pitää katsoa, että se löytyisi. Ei siis haittaa yhtään. Mä laitan sun näyttö tänne. Joo, kiitos. On kyllä hyvä kelissä. Niin, totta, eikä vaan minuutit. Se on varmaan joku. Pitäis meidän vittu lähtee heti. Niin, ihan sika. Pitää olla heti valmiina. Siellä on
Sitten ehkä jäätäisi Tervolassa. शूज पहने तो कंफर्टेबल लग रहा है अभी एक्चुअली समेट के रखा है। No niin. Ollaan pohjoisessa ja tuolla niin hemmetin tasasta. Niin. Niin olisi käynyt täällä joku 15 vuotta sitten. Näin. No nyt Minecraftissa lähti. आज तो मैं दो चीजों से थक गई। Mitä vittua? इंस्टाग्राम से नहीं उससे कभी नहीं थकता उससे तो पिज्जा की हिस्ट्री पढ़ रही थी On se Ella tullut? नहीं कंटेंट बहुत सारी है देखने पे है और मेरा या तो कपड़े होते हैं खाना होता है ये चीजें होती है बस उसके अलावा तीसरा मुझे कोई शौक नहीं Älä ilme